tervetuloa viettämään yrittäjän päivän juhlaa. Tervetuloa tämän yrittäjän päivän kutsuvieraat ja ennen kaikkea tervetuloa tietysti tämän päivän päähenkilöt eli itse yrittäjät. Ja sitten vielä tervetuloa kaikki te, jotka seuraatte tämän päivän ohjelmaa etänä striimin kautta. Hyvää yrittäjän päivää ja hyvää duunipäivää teille kaikille siellä ruutujen ääressä. Mä oon Anna Perho ja mä toimin tämän päivän hostina. Ja yksi syy siihen varmaan on se, että mä oon itse työskennellyt yrittäjänä noin 25 vuoden ajan. Mä oon ehtinyt tämän kvartaalivuosisadan aikana tehdä aika paljon kaikenlaista. Mä aloitin mun yrittäjän uran hevoskauppiaana, kun mä olin 17-vuotias. Ja mulla on jäänyt siltä ajalta, tai niin kun opin sellaisen asian siitä hevoskauppa-ajasta, että asiakasta täytyy aina kohdella kunnioittavasti ja häntä tulee kuunnella silloinkin, kun hän kyselee outoja. Meille nimittäin soitti kerran semmoinen asiakas, joka tiedusteli yksityiskohtia tämmöisestä ruotsalaisesta puoliverihevosesta. Ja sitten, kun hän kysyi kaikkea tämän hevosen kyvyistä ja oli sitten jo lähestymässä loppuun, niin hän kysyi, että niin, että sellaisen olisin vielä, että puhuuko tämä hevonen suomea? Sanoin tietysti, että juu, kyllä se on kaksikielinen, joo, kun Suomessa kerran ollaan. Tämän lisäksi mulla on ollut muun muassa grillikioski, sitten mä oon ollut semmoinen korukauppias ja muodikkaasti mä oon ollut myöskin tämmöisen startupin osakas, tai olen ehkä vieläkin. Tässä oli sellainen klassinen tarina, että meitä oli hyvä kaveriporukka ja sitten yhtenä iltana vähän ideoitiin ja saatiin omasta mielestä valtava hyvä idea, jolla piti laittaa Mark Zuckerberg polvilleen, mutta kyllä tilanne on vähän se, että ainoa ketkä on polvillaan, niin olen minä ja mun kaverit pankinjohtajan edessä, että se on vähän vaiheessa vielä se startuppi. Multa kysytään aina välillä, että minkä takia mä oon yrittäjä, että miksi yrität, miksi et oo kunnon töissä. Ja silloin mä aina sanon, että tää on tämmönen perinnöllinen luonnevika, eli mä oon yrittäjäperheestä ja saanut sen mallin sieltä ja olen myöskin ottanut tämän mun bisnesmallin, että aloitin nolla pääomalla ja olen pystynyt pitämään sen melkein samanlaisena näihin päiviin asti. Sillä ei ole, niin kuin, ei ole omenat ja puut ja tiedätte. On tosi hienoa, että täällä tilaisuudessa ja tuolla striimin äärellä on myöskin varsin nuorta yleisöä ja nuoria yrittäjähenkisiä tyyppejä. Tosin mun mielestä nykyään yhä vanhemmat ihmiset vaikuttavat nuorilta. Mutta mä nyt viittaan nuorilla muun muassa näihin kahteen kaveriin, jotka on tulossa tänne myöhemmin haastateltavaksi, ovat vielä alaikäisiä, eläkekertymä teillä luultavasti vielä nolla, mutta kyllä se siitä kato sitten, kun te 30 vuotta raastatte, niin se voi olla monta kymppiä jo, tulee kirje teille tuolta eläkelaitoksesta, niin sieltä voi ihailla. Ei vaan. Mä sanoisin sen verran nuoremmille ihmisille, että ei kannata uskoa meitä tätejä ja setiä, jotka aina välillä möksöttää ja voihkii sitä, että yrittäminen on vaikeaa. Ei se aloittaminen ole Suomessa oikeasti vaikeaa. Se on itse asiassa muutaman tunnin puhelinhomma, kun sä oot jo yrittäjä. Ja yleensä se tekeminen on suurimman osan ajasta hauskaa, koska sä saat itse valita, mitä sä teet. Ja se on mulle itselle ehkä se kaikkein hienoin pointti yrittämisessä, niin kuin mä uskon, että se on aika monelle muullekin yrittäjälle, että siinä on aika vapaa. Ja vapaus on hieno elämänarvo. Ja sitten, jos on yksin yrittäjä, niin kuin moni aloitteleva yrittäjä on, niin siinä on paljon hyviä puolia, muun muassa se, että voi joka kuukausi olla kuukauden työntekijä. Muutenkin suosikki, saa kaikkia etuisuuksia, kun vaan tajuu pyytää. Mutta mennään sitten asiaan. Päivän epistola on se, että tässä tulee pari juhlallisempaa puhujaa ja sitten tulee kavalkaadi, erittäin laaja kavalkaadi eri alojen yrittäjiä, joita lyhyesti haastattelen. Ehkä saadaan jotain pientä dialogiakin aikaiseksi. Ja sitten kun tämä virallinen ohjelma on ohi, niin täällähän tarjotaan lounas ja pääsette sitten juttelemaan ja verkostoitumaan. Suomihan on rakennettu yrittäjien hartioilla ja siihen kyllä mahtuu sitten tosi monenlaista
tarinaa, että siellä on niitä lama-ajan kauhujuttuja ja sitten on ihan mielettömiä menestystarinoita. Ja osa niistä tosiaan sitten kuullaan tänään. Semmoinen vielä mahtavaa muuten, mä huomasin nyt vasta, että mun kuva on tuolla noin isolla. Kiitos järjestäjille, tämä on hieno tilaisuus. Kiitos. Niin semmoinen vielä, että kuten jokaisella itseään kunnioittavalla tapahtumalla, niin myöskin tällä tapahtumalla on oma hashtag, eli aihetunniste, kuten kielitoimisto haluaisi, että me sanotaan. Ja tämä hashtag on Sherlock-maisesti yrittäjän päivä. Eli siis jos kommentoitte tapahtumaa somessa, Twitterissä, Facebookissa, Jyri Häkämies näpissä, niin laitatte tämän hashtagin, niin sitten kaikki muut, jotka ei ole täällä, niin pääsee seuraamaan teidän kuittauksia, ja osa niistä tullaan nostamaan tuonne screenille tässä tämän tilaisuuden aikana. Mutta nyt ikävä kyllä mä joudun lopettamaan puhumisen. Itse tietysti puhuisin itsestäni loppumattomiin, mutta pyydän nyt kuitenkin tänne lavalle lausumaan tervetuliaissanat näiden bileiden isännän, EK:n toimitusjohtajan Jyri Häkämiehen. Ole hyvä. No niin, hyvät yrittäjät. Nyt myös tuntuu, että hyvät yrittäjät, kutsuvieraat. Hyvät nuoret, tervetuloa yrittäjän päivän juhlaan. Tämä on 20. kerta, kun tätä juhlaa vietetään. Vuorovuosin elinkeinoelämä ja yrittäjäjärjestö tätä juhlaa isännöi. Tällä kertaa on EK-vuoro ja olemme siitä iloisia. Meillä on hyvä ohjelma, meillä on painavaa, hyvää puhetta yrittäjyydestä, yrittämisestä. Yrittäjän Vesa, nykyisin johtokunnan jäsen, Olli Rehn Suomen Pankista aloittaa. EK:n yrittäjyysvaltuuskunnan puheenjohtaja Kari Jussi Aho kertoo EK:n linjauksista, näkemyksistä, mitä yrittämisen ja myös omistamisen saralla Suomessa pitäisi tehdä. Sitten varmasti kaikki odottavat Doodsonin ja HP Parviaisen näkemyksiä siitä, että mitä Doodsonit tekee Suomessa ja maailmalla. Itse lähinnä kyselin, että miten työterveyshuolto on huolehdittu tässä yrityksessä. Se niin kuin hieman huolestuttaa. Meillä on hyvä paneeli. Siellä on kahden hyvin mielenkiintoisen toimialan edustajaa paikalla. Mikko Vireen Pihlajanlinna, erittäin voimakkaasti kasvava terveysala, joka on meidän Suomen kannalta äärimmäisen tärkeä, että siinä onnistutaan ja annetaan asiakkaalle valinnanvapauksia tehdä päätöksiä, ja se synnyttää luonnollisesti kilpailua ja yrittäjyyttä. Marit Rossi puolestaan kertoo digitaalisista oppimisympäristöistä. Koulutus on menossa entistä enemmän verkkoon ja entistä enemmän sähköiseksi, aivan erityisesti nuorten osalta. Meillä on tarinaa sukupolvenvaihdoksista. Joutsen Oyn yrittäjät Eero ja Poika kertovat, miten sukupolvenvaihdos on tässä yrityksessä tehty. Meillä on kymmeniä tuhansia yrityksiä, jotka ovat vastaavan tyyppisessä tilanteessa, ja on Suomen kannalta äärimmäisen tärkeää, että joko jatkaja löytyy perheen sisältä tai löytyy muualta, mutta että yrittäjyys jatkuu. Me EK:ssa nähdään, että maahanmuutto on Suomelle positiivinen mahdollisuus. Maahanmuuttoyrittäjistä Ajan Li Kevart kertoo, että miten yrittäminen, minkälainen vaihtoehto ja mitä hän on tehnyt yrittämisen saralla. Ja lopuksi myöskin tässä paneelissa, niin kuin Anna tuossa puhui, kertoi, meillä on nuoria yrityskylän käyneitä edustajia. Tänä vuonna on Suomen juhlavuosi 100 vuotta, mutta tämän päivän tunnus on seuraavan 100 vuoden tekijät. Eli suuntaamme katsetta tulevaisuuteen, ja jos mä saan tuonne nyt yhden kuvan nähtäväksi. Me EK:na teetettiin tämmöinen tutkimus noin vuosi sitten. Yli 1000 yläkoululaiselta ja lukiolaiselta kysyttiin kysymys, että voitko kuvitella, että ryhtyisit yrittäjäksi, esimerkiksi startup-yrittäjäksi. Ja niin kuin näette, keskimäärin 1/3 vastaa kyllä. Kyllä on yrittäjyysasenteet muuttuneet positiivisemmiksi, kun mietitään, ketkä täältä kykenee miettimään 60-70-lukua. Suuri osa ei ole vielä silloin syntynytkään, mutta yhtä kaikki tämä on hieno tulos. Me tiedetään, että kaikista ei tule yrittäjiä,
mutta me tarvitaan Suomeen yrittäjämielisyyttä, yrittäjäasennetta, ja varmasti tästä porukasta on myös kasvamassa näitä seuraavan 100 vuoden tekijöitä. Lämpimästi tervetuloa tähän yrittäjäjuhlaan. Kiitoksia. Seuraavaksi mä toivotan tervetulleeksi juhlapuheen pitäjän talouspolitiikan huipulta. Suomen Pankin johtokunnan jäsen Olli Rehn on tehnyt uransa aikana töitä yritysten ja yrittäjien hyväksi niin komissaarina, ministerinä kuin uudessa roolissaan Suomen Pankissa. Ole hyvä. Kiitoksia, kiitoksia Anna. Näin virallisia puhuja odotellessa voin pienyrittäjän poikana esittää muutamia näkökohtia Suomen kasvusta ja yrittämisestä. En ole hevoskauppiaan poika, vaan varaosakauppiaan poika. Molemmat ihan rehellisiä ammatteja, niin kuin hyvin tiedämme. Hyvää yrittäjänpäivää kaikille tietysti. Ensinnäkin arvoisat yrittäjät ja yritysten edustajat, hyvät naiset ja herrat, me Suomen taloudessa elämme tällä hetkellä vihdoinkin kasvun aikaa. Kuluneen vuoden aikana yksittäisiä yrityksiä koskevat hyvät uutiset ovat vahvistuneet koko kansantalouden kasvuksi. Ja mikä tärkeää, tämä kasvu on nyt laaja-alaistunut kulutusvetoisesta kysynnästä myös investointeihin ja viennin virkoamiseen. Kaiken kaikkiaan suomalaisten yritysten näkymät ovat aiempaa selvästi paremmat ja valoisammat. Tänään onkin, sikäli kun tämä toimii, hetkinen, pannaapas päälle, nyt toimii. Tänään onkin sopiva tilaisuus tarkastella 100-vuotiaan Suomen nousua kaskimailta ja tervanpoltosta digiyhteiskunnaksi, jossa yhtäältä monet teollistumisen alkuajan yritykset ovat edelleenkin osa meidän tarinaamme, ja samalla uudet tulokkaat tuovat uusia tuulia Suomen tulevaan, nykyiseen ja tulevaan menestykseen. Tässä on kuvattu Eero Järnefeltin taulua vuodelta 1893 nimeltään Kaski. Tämä voisi hyvin olla mun isoisäni isosisko, koska isoisäni oli syntynyt vuonna 1893 ja hän tuli tuolta Etelä-Savon suunnalta ja niilläkin seudulla tai ainakin vähän ylempänä Savossa ja Kainuussa vielä Kaskia poltettiin tuohon aikaan, kun Järnefelt tämän taulunsa maalasi. Vielä tuohon aikaan 1800-luvun puolivälin jälkeen Suomi oli köyhä maa muihin länsimaihin verrattuna. Meidän elintasomme on monellakin mittarilla parantunut merkittävästi noista ajoista. Ja kansantuotteella henkeä kohden mitaten suomalaisten elintaso on 150 vuodessa kasvanut noin 25-kertaiseksi. Ja tässä on yksi kuva siitä, jonka hieman selitän, eli viime aikoihin asti suomalaisten elintason nousu on nopeutunut ja vuodesta 1860 alkaen elintason kaksinkertaistumiseen kului 50 vuotta, mikä on kuvattu tuossa ensimmäisessä ovaalissa pallukassa. Seuraava kaksinkertaistuminen saavutettiin sodista huolimatta 40 vuoden kuluessa, eli alan elintason nousu vauhdittui, kiihtyi. Ja sotien jälkeen, kun siirryttiin maailmassa vapaakauppajärjestelmään ja läntinen integraatio käynnistyi ja Suomi pääsi mukaan tähän kyytiin, sotien jälkeen Suomen talouskasvu kiihtyi ja elintaso kaksinkertaistui 20 vuoden ajassa itse asiassa kaksikin kertaa.
Vauhti näyttää nyt viime aikoina kuitenkin hidastuneen, ja se liittyy mitä ilmeisimmin tuottavuuskasvun hidastumiseen, mihin palaan hetken päästä, koska se koskettaa hyvin perusteellisesti suomalaisia yrityksiä. Yksi avaintekijä Suomen 150-vuotisen elintason nousun taustalla on ollut maamme integroituminen kansainväliseen talouteen, maailmantalouteen. Teollistuminen on perustunut kansainväliseen kauppaan ja sen mahdollistamaan erikoistumiseen. Metsäteollisuus, jonka raaka-aineita löytyy runsaasti kotimaasta, on tästä oiva esimerkki. Se on muuntumassa biotaloudeksi. Sama päti myöhemmin metallia nykyiseen teknologiateollisuuteen ja tänään lisäksi vaikkapa ohjelmisto- ja peliteollisuuteen, jossa kaikessa osaamisen merkitys on hyvin tärkeä. Myös korkea osaamista vaativien palveluiden ulkomaankauppa on samalla kasvanut. Vapaakauppa ja liberaali kansainvälinen järjestys onkin ollut Suomen kasvutarinan yksi kulmakivi, yksi välttämätön edellytys. Sen takia emme voi hiljaa seurata sitä, että tuon liberaalijärjestyksen luojat Yhdysvallat ja Britannia nyt itse heikentävät sen perustaa. Euroopan unioni on tässä tilanteessa johdonmukaisesti puolustanut monenkeskistä kauppajärjestelmää ja solminut uusia kahdenvälisiä vapaakauppasopimuksia. Myös Kiinan suunnalta on kuultu vastaavia puheenvuoroja vapaakaupan puolesta. Globalisaatio sinänsä ei ole vielä ottanut takapakkia. Maailmankauppa kasvaa ja maailman talous kasvaa. Ja vaikka näinkin on välillä väitetty, että se olisi ottanut takapakkia, mutta kyllä tästä liberaalin kansainvälisen järjestyksen tulevaisuudesta on kannettava huolta ja toimittava sen puolesta aktiivisesti, ja siinä työssä Suomi ja Euroopan unioni ovat eturintamassa. Hyvät ystävät, mikä sitten on Suomen kansantalouden tila nyt syksyllä 2017? Meidän kasvuvauhtimme on tällä hetkellä euroalueen nopeinta. Noususuhdanne alkoi Suomessa kuitenkin myöhään, ja kiinni kurottavaa riittää, koska läksimme takamatkalta. Kasvu on nyt laaja-alaista, eli kotimaisen kysynnän ja rakennusinvestointien ohella vienti ja tuotannolliset investoinnit ovat lähteneet vetämään. Kotimaisen kysynnän taustalla on ollut Suomessa ja myös muissa euroalueen maissa hyvin elvyttävä rahapolitiikka. Alhainen korkotaso vähentää säästämistä, mutta samalla lisää kulutusta ja investointeja. Ja Euroopan keskuspankin osto-ohjelmat ovat tukeneet pankkien lainanantoa. Näin ollen sekä euroalueella että myöskin tietysti Suomessa sekä kotitalouksien että yrityslainojen korot ovat laskeneet poikkeuksellisen alhaisiksi. Silti on hyvä muistaa, että rahapolitiikalla yksistään voidaan vaikuttaa talouskasvuun vain lyhyehköllä tai korkeintaan keskipitkällä aikavälillä, ettei kurki kuole ennen kuin suo sulaa. Kestävän kasvun eväät luodaan tuottavuutta, työn tarjontaa ja investointeja vahvistamalla. Kotimaisella talouspolitiikalla on parannettu viennin kilpailukykyä. Julkista taloutta tasapainottavat toimet yhdessä kasvun kiihtymisen kanssa luovat nyt myönteisempää näkymää sekä kotitalouksille että yrityksille. Tämä kaikki näkyy kotitalouksien ja yritysten luottamuksen paranemisen. Kilpailukykysopimuksesta on viime aikoina puhuttu paljon. Tilastotietojen valossa sopimuksen ansiosta suomalaisen työn hinta alenee tänä vuonna selvästi suhteessa kilpailijamaihin, kuten tämäkin kuva kertoo. Tässä on Eurostatin tilastoihin perustuva työn hinta
vertailu tämän vuoden ensimmäiseltä neljännekseltä. Ja tuoreimpien tietojen mukaan, kun mitataan esimerkiksi Suomen Pankin käyttämällä työkustannusindeksillä, joka on vielä tätäkin hieman tavallaan täsmällisempi ja tarkempi mittari, niin vuoden 2017 alussa työn hinta Suomessa laski noin 1,5% vuotta aiemmasta, tosiaankin mitattuna työkustannusindeksillä, ja samaan aikaan euroalueella se nousi runsaan 1%, ja vastaavasti Saksassa ja Ruotsissa 2%. Eli otamme tätä kilpailukykykuilua kiinni. Tätä ei yrityskentässä mielestäni kannata väheksyä. Tärkeintä koko yhteiskunnan kannalta, mitä yrittäjätkin tietenkin ajattelevat, on se, että työllisyys kohenee, kun kikysopimuksen avulla suomalaisen työn ja tuotannon kilpailukykyä ollaan nyt palauttamassa kilpailijan maiden tasolla. Ja työ jatkuu. Nyt edessä on liittokierros vientisektorin palkanmaksukykyyn nojaavaa Suomen mallia ei syntynyt teoriassa, niin kuin tiedämme, mutta käytännössä se voidaan edelleenkin aivan hyvin tehdä. Neuvottelijat ovatkin nyt paljon vartijoina Suomen kasvun ja työllisyyden kannalta. Toivotan menestystä, kasvua, yrittäjyyttä ja työllisyyttä tukevan ratkaisun aikaansaamiseksi. Vientiteollisuuden parantunut tilanne tuo kansantalouteen kipeästi kaivattuja lisätuloja sekä suoraan että epäsuorasti, välillisesti. Vaikka teollisuus itsessään ei ole lisännyt merkittävästi työllisyyttä ainakaan vielä, vientiteollisuuden parantuneet näkymät ovat kiihdyttäneet tuotannollisia investointeja, lisänneet palveluiden kysyntää ja näin vahvistaneet työllisyyttä. Se heijastuu laajalti koko talouteen ja yhteiskuntaan. Tällaisessa tilanteessa työmarkkinoiden rakenteelliset kitkaongelmat tapaavat korostua. Ja nyt ne näkyvät siinä, niin kuin ehkä teistä monet yrittäjinä tietävät, että joillakin alueilla alkaa olla merkittävääkin työvoimapulaa. Onkin vaikea liiaksi korostaa työmarkkinoiden sujuvan toiminnan merkitystä talouden kasvun edellytysten turvaamiseksi ja työllisyysasteen nostamiseksi. Hyvät ystävät, aloitin kansantaloutemme elintason kasvutarinalla. Elintason kasvu näyttäisi hidastuneen johtuen pitkälti heikosta tuottavuuskehityksestä, hitaimmasta tuottavuuden kasvusta. Me on tätä asiaa tutkittu Suomen Pankissa ja voi todeta, että makrotason tuottavuuslukuja katsellessa syntyy helposti mielikuva, että suomalaiset yritykset ovat olleet anemisessa tilassa. Sorry to say. Mutta tarkempi tarkastelu paljastaa, että osassa yrityksiä tuottavuuskasvu on jatkunut vahvana lähes koko 2000-luvun ajan. Samaan aikaan valtaosalla yrityksistä kuitenkin tuottavuus on madellut lähes paikoillaan. No se, että osalla menee hyvin, ei tietenkään ole ongelma. Ongelma on se, etteivät muut tahdo oikein pysyä perässä. Tuottavuuden kasvun esteet muille yrityksille ovatkin mahdollisesti kasvaneet. Voi olla, että siirtymiskustannukset onko perinteistä tuotantoon perustuvasta taloudesta tietoyhteiskuntaan ovat jostain syystä nousseet. Tämän taustalla on se, että tuottavuuskasvu syntyy innovaatioiden ohella myös niiden leviämisestä innovaattoriyrityksistä muihin yrityksiin. Ja eturintama erkaantuminen, tämän top 5% erkaantuminen muista yrityksistä voi viitata siihen, että uusimman teknologian hitaampi käyttöönotto onkin suurempi ongelma kuin pelkästään innovaatioiden puute. Kansainvälinen tutkimus korostaa sitä, että yritysten uusiutuminen on keskeinen työllisyyden ja tuottavuuskasvun lähde. Merkittävä osa
työllisyyden, tuottavuuden ja tuotannon vaihteluista yli ajan jopa 40% selittyy yritysten syntymiseen ja häviämiseen vaikuttavilla tekijöillä. Suora johtopäätös tästä tutkimuksesta on se, että merkittävässä joukossa uusia yrityksiä asiat tehdään paremmin ja tehokkaammin kuin jo olemassa olevissa yrityksissä, ja uudet yritykset pakottavat vanhat uusiutumaan. Tämähän oli yrittäjyyteen paneutuneen taloustieteilijä Joseph Schumpeterin keskeinen viesti hänen puhuessaan luovasta tuhosta. Miksi sitten tuottavuus yrityksessä on niin tärkeää, niin merkittävää? Makrotasolla tuottavuuskasvu heijastuu kansalaisten elintason kasvuna. Yritystasolla taas tuottavuuserot heijastuvat yritysten kannattavuuteen. Suomen Pankissakin tehtyjen tutkimusten mukaan kannattavat yritykset työllistävät, korkea tuottavuus heijastuu palkkoihin ja korkea tuottavuus kulkee yhdessä myös vientimenestyksen kanssa. Ja tämän tuottavuuden kasvun taustatekijöitä kyllä tunnetaan aika hyvin. Niitä ovat muun muassa kilpailun esteiden purkaminen, innovaatiotoiminnan tukeminen, osaamisen kehittäminen tietenkin, rahoituksen välityksen tehostaminen, yrityksen johtamisen kehittäminen, omistajuuden merkitys ja totta kai verotukseen liittyvät kysymykset. Ja tämän takia, jos muistelen vähän vanhojakin työtehtäviä, niin esimerkiksi työ- ja elinkeinoministeriön yrittäjyysohjelmassa, tunnetaan myöskin TEMin yrittäjyyspakettina, on monia näitä elementtejä, kuten kauppojen aukioloaikojen vapauttaminen ja muut norminpurkuhankkeet, ulkomaisten huippuosaajien rekrytointien helpottaminen, yritysrahoituksen vahvistaminen, samoin kuin viennin rahoituksen parantaminen, josta oli tänään Kauppalehdessä hyvin mielenkiintoinen juttu. Kertoo myös siitä, että pienemmät ja pk-yritykset käyttävät näitä laajennettuja vientiluottoja hyödykseen. Kaiken kaikkiaan julkisen vallan aktiivinen innovaatiopolitiikka on perusteltua, koska muuten yksityinen sektori investoisi innovaatiotoimintaan vähemmän kuin olisi koko yhteiskunnan kannalta toivottavaa. Ja tähän on myös kiinnitetty huomiota yrittäjyyspaketissa pk-yrityksille suunnattujen innovaatioseteleiden muodossa, josta toivottavasti monet teistäkin ovat hyötyneet ja jotka ovat osoittautuneet hyvin suosituksi välineeksi uudistaa yrityksen toimintaa. Hyvät yrittäjät, hyvät ystävät, pidemmässä kaaressa katsoen 100-vuotiaan Suomen elintason nousu on menestystarina oikeastaan 150-160 vuoden ajalta. Vaikka olemme kuluneen 10 vuoden aikana, viimeisen vuosikymmenen aikana nähneet heikompia vuosia, ovat näkymät tällä hetkellä paremmat ja valoisemmat. Työllisyys on alkanut kohenemaan, mitä voidaan uudistuksilla edelleen tukea. EKP:n kevyt rahapolitiikka tukee kasvua ja työllisyyttä. Suomalaisen työn ja tuotannon kilpailukyky on korjautumassa, kunhan linja ja ote pitävät. Mutta samalla on tärkeää muistaa, että kansantalous sinänsä ei kuitenkaan luo elintasoa, vaan nimenomaan taloudessa toimivat yritykset ja yrittäjät, totta kai työntekijöineen. Ja sen takia tulevaisuudessa elintasomme nousu, myös tulevaisuudessa elintasomme nousu, riippuu pitkälti siitä, kuinka taloutemme ja yrityksemme uusiutuvat ja miten tuottavuus yrityksessämme kehittyy. Hyvät ystävät, toivotakin menestystä siihen uudistumisen ponnistukseen kaikille suomalaisille yrityksille ja yrittäjille. Kiitoksia. Kiitoksia Olli Rehn.
Niin kuin me tuossa hetki sitten nähtiin tässä Jyri Häkämiehen näyttämässä kuvassa, niin asenteet yrittämistä kohtaan on muuttuneet aiempaa myönteisiksi, mikä on tietysti hieno juttu. Mutta ja tämä varmasti johtuu siis osittain just tämmöisten Supercellin ja vastaavien huikeiden menestysyritysten pärjäämisestä ja siitä, että ne on tuottaneet paljon myönteistä julkisuutta ja näyttäneet ehkä yrittäjyydestä semmoisia puolia, mitkä ei välttämättä aiemmin ole kaikille ollut tuttuja, että se voi olla myöskin tosi iso ja siistiä. Kuitenkin näissä asenteissa on edelleen sillä tavalla ehkä toivomisen varaa, että jos nykyään saakin yrittää, niin asenteet omistajuutta kohtaan on monesti melko kriittisiä tai voisiko sanoa hieman epäileviä. Ja erityisesti tässä asiassa EK haluaisi nähdä tulevina vuosina ison asennemuutoksen. No minkä takia se omistajuus sitten on niin tärkeää, niin siitä tulee meille puhumaan EK:n yrittäjävaltuuskunnan puheenjohtaja Kari-Jussi Aho. Tervetuloa. Kuuluuko mikki mulle? Nyt kuuluu. Joo. Arvoisat yrittäjät ja yrittäjänpäivän kutsuvieraat. 100 vuotta sitten me suomalaiset päätimme ottaa tulevaisuutemme omiin käsiimme. Tuolloin maanmiehemme laittoivat itsensä likoon paremman tulevaisuuden puolesta. Lähtökohdat olivat karut, kuten Olli Rehn esityksensä alussa hyvin kuvasi, mutta suomalainen sisu, yrittämisen palo ja luja työnteko ovat kantaneet läpi vuosikymmenten. Ne ovat kantaneet läpi monien vaikeiden aikojen ja ne ovat myös nostaneet meidät kansakuntien eturiviin. Suomi on menestystarina, josta olla ylpeä ja josta iloita. Suomen 100-vuotias tarina kertoo omistautumisesta tärkeän asian puolesta. Se kertoo itsensä likoon laittamisesta ja oman kohtalon puolesta kamppailusta. Pohjimmiltaan samasta asiasta on kyse yritysten omistajuudessa. Ei nimittäin riitä, että meillä on yrityksiä. Ei edes riitä, että meillä on yrittäjiä. Tarvitaan omistajia yritysten taakse. Heitä, jotka panostavat yritykseen elintärkeää pääomaa ja kantavat vastuuta yrityksen pärjäämisestä. Heitä, jotka ottavat isoa henkilökohtaista riskiä siitä, että voivat myös kokonaan menettää sijoittamansa rahat. Heitä, jotka tekevät päätöksiä siitä, mihin yritys investoi, kuinka laajentua uusille markkinoille, miten luoda lisää työpaikkoja ja maksaa osinkoja ja kasvattaa valtion verotuloja. Kun puhutaan omistajuudesta, on julkisessa keskustelussa aivan olennaisinta ymmärtää omistamisen mukanaan tuoma positiivinen kehä ja se mekanismi, jolla omistaminen luo hyvinvointia. Omistaja tuo yritykseen tahdon menestyä. Ja kun omistaja saa yrityksensä menestymään, se heijastuu monin tavoin kansalaisten elämään ja arkeen. Yritykset voivat maksaa työntekijöiden palkat ja mahdollistavat verotulot, joilla rahoitetaan hyvinvointiyhteiskunnan palvelut. Tämä positiivinen vaikutus koskettaa joka ikistä suomalaista. Pohjimmiltaan yritystoiminnasta syntyvillä veroilla kustannetaan niin peruskoulun opetus, sairaanhoito, poliisin toiminta, julkinen liikenne, kuin vaikkapa kirjastot ja muutkin julkiset palvelut. Kun yrittäjyys ja omistaminen vahvistuvat, myös tämä positiivinen kehä vahvistuu. Syntyy lisää työpaikkoja ja lisää verotuloja. Taloudellinen hyvä pääsee siis kiertämään ja kasvamaan meidän kaikkien eduksi. Tämän ketjureaktion ensimmäiseksi lenkiksi tarvitaan kuitenkin aina omistaja, joka haluaa, uskaltaa ja voi hakea kasvua. Miksi sitten yrityksiin tarvitaan nimenomaan suomalaista omistajaa? Siksi, että Suomi on hänen kotikenttänsä, oma tuttu toimintaympäristö. Kotimainen omistaja tekee todennäköisemmin Suomen kannalta myönteisiä päätöksiä. Investoi Suomeen, panostaa täällä tapahtuvaan tuotekehitykseen, vahvistaa täkäläistä osaamista
sekä luo työpaikkoja paikallisesti. Tämä kaikki luo talouskasvua ja tuo verotuloja Suomeen. Kyse ei kuitenkaan ole vastakkainasettelusta. Myös ulkomaisia omistajia tarvitaan, jotta Suomeen saataisiin riittävästi pääomia ja osaamista yritysten erilaisiin tarpeisiin. Omistajuutta edistämällä ja vahvistamalla 100-vuotiaalla Suomella on siis ulottuvillaan paljon uusia mahdollisuuksia. Yhtä totta on, että kansakuntamme ja kansantaloutemme on valtavien haasteiden edessä. Näin hienosti viitattiin myöskin Olli Rehnin esityksessä. Uudistuksia tarvitaan niin julkiseen taloudenhoitoon kuin yritystoiminnan edellytyksiin. Yksi polttavista ratkaistavista kysymyksistä on työllisyyden parantaminen. Hyvinvointiyhteiskunnan ylläpitäminen edellyttää työllisyysasteen nostamista. Myös yksilön kannalta työ on täysipainoisen elämän kulmakiviä. Aivan erityisesti on syytä huolehtia nuoristamme ja heidän edellytyksistään hyvään elämään ja hyvään työelämään. On muuten hieno nähdä, että täällä salissa on näin runsaasti nuorta energiaa. Toivottavasti tämä yhteinen juhla osaltaan auttaa synnyttämään teissä entistä vahvempaa yrittäjyyden kipinää. Te olette kuitenkin 100 seuraavan vuoden tekijät. Teitä nuoria katsoessa on aihetta iloita siitä, että suomalaiset ovat heränneet aivan uudella tavalla innostumaan ja kiinnostumaan yrittäjyydestä. Tästä on kiittäminen niin startup-boomia kuin esimerkiksi yrittäjyyskasvatuksen parissa tehtyä erinomaista työtä. Huolestuttavaa on kuitenkin se, että omistajuuden arvostus ja vetovoima eivät ole kehittyneet vastaavalla tavalla. Tämä tulee selvästi ilmi esimerkiksi EK:n tekemissä kyselyissä. Yrittäjänä oleminen on huomattavasti helpompaa ja hyväksytympää kuin omistajana oleminen. Hyvät ystävät, tähän meidän on tärkeää saada yhdessä muutos. Toimin puheenjohtajana EK:n kokoamassa työryhmässä, joka pohtii keinoja omistajuuden edistämiseksi. Uskomme vakaasti, että omistajuus on yksi Suomen seuraavan 100 vuoden menestystekijöistä. Jotta menestys toteutuisi myös käytännössä, työryhmämme tulee julkistamaan 21. syyskuuta suomalaisen omistajuuden toimintaohjelman. Toivomme, että niin päättäjät, yrittäjät kuin suuri yleisökin osallistuisivat kanssamme sen pohdintaan. Haetaan yhdessä keinoja tehdä Suomesta entistä parempi ja myönteisempi paikka omistamiselle ja kansakunnan vaurastumiselle. Luodaan edellytyksiä sille, että yksittäinen kansalainen, yritys ja yhteiskunta voivat vaurastua rinnakkain. EK tulee pitämään omistajuuden teemaa monella eri tavoin esillä. Yrittäjät puhuvat asian puolesta myös omilla kasvoillaan, ja siitä esimerkkinä lyhyt videopuheenvuoro, jonka voisimme nyt lopuksi katsoa. Sitä ennen kuitenkin vielä kerran onnea 100-vuotiaalle Suomelle ja menestystä sen tulevaisuutta rakentaville omistajille ja yrittäjille. Kiitos. Tämä on ilmeisesti tämän videon maailman ensi ilta, että olkaa tarkkoina sinne. Välillä tuntuu, että se on kirosana meille Suomessa. Se sana, joka alkaa olla. Todellisuudessa omistajuuden kasvot ovat toisenlaiset. Kyse on riskien ottamisesta ja vastuun kantamisesta, kasvun mahdollistamisesta. Sen ansiosta yritys kasvaa ja Suomeen syntyy lisää työtä sekä hyvinvointia. Omistajuus on se, mistä kaikki lähtee. EK. Kiitoksia. Yrittäjiä on Suomessa tosi moneen junaan. Mä ajelin tuossa pari vuotta sitten ihan kirjaimillisesti tänä yrittäjän päivänä tuolla maakunnassa. Olin jollain keikkareissulla ja ohitin tämmöisen pakettiauton, jonka kyljessä luki, että liikuteltava lemmikkien suolahuone, soita heti. Ja sitten siinä oli puhelinnumero ja ajattelin, että tsemppii, hyvä. Mä tuossa hiljattain myöskin selailin
tämmöistä rekisteriä, siis josta näkee yritysten nimiä, koska pohdin omalle yritykselleni tämmöistä sivutoiminimeä ja katselin, että mitä on jo otettu. Ja sieltä löytyi kanssa kiinnostavan kuuloisia yrityksiä. Siellä oli muun muassa tämmöinen Pelti Kiinni-niminen peltiliike ja sitten tämmöinen lemmikkieläinliike, kun Marsu on paras. Heti teki mieli ostaa Marsu, nerokasta brändäämistä. Ja Haukiputalta löytyy tämmöinen autokorjaamo, jonka nimi on Persianlahden autopalvelu. Et kyllä meitä on aika moneen junaan. Nyt seuraavan 3 vartin aikana, joka meillä on tässä jäljellä ennen lounasta, niin me tosiaan kohdataan täällä lavalla monenlaisia yrittäjiä täälläkin. Ja jokainen heistä sitten valaisee lyhyesti oman tarinansa kautta yrittäjyyden eri näkökulmia ja teemoja. Yksi semmoinen suomalaiseen yrittämiseen liitettävä, ainakin mielikuvissa liitettävä vitsaus on tämmöinen liiallinen vaatimattomuus, että me osataan kyllä, mutta me ei oikein osata kertoa siitä kenellekään. Mä oon lukenut markkinointi- ja mainontalehteä viimeiset 20 vuotta ja joka kerran kun se lehti ilmestyy, niin siellä joku kirjoittaa kolumnin aiheesta, että miksei me olla niin kuin ruotsalaiset, kun ne kehtaa myydä kaikkea, vaikkei ne ole edes niin hyviä kuin me. No tietysti indikaatioita siitä, että tämmöinen ajattelu tai kulttuuri on muuttumassa, niin niitähän on. Varmaan nyt Nokia oli niin kuin ensimmäisiä tämmöisiä isoja läpimurtoja, joka osoitti meille, että kyllä mekin täältä Suomesta pystytään ponnistamaan maailmalle siinä, missä kaikki muutkin. Ja nythän sitten näiden pelifirmojen myötä tämä kulttuuri on myöskin muuttumassa tai jo muuttunut aika voimakkaasti. Ja meillä on monenlaisia hirveän kiinnostavia tämmöisiä breikkaavia yrityksiä, kuten vaikka Golden Green, tämä nyhtökaurabisnes. Mutta meillä on syytä olla ylpeitä siitä, että meillä on myöskin yksi yritys, joka on breikannut mun väitteen mukaan maailman kovimmalla alalla, nimittäin showbisneksessä. Ja tämän tarinan tulee kertomaan, tai tästä tarinasta tulee kertomaan Dudsoneinen ja Rabbit Filmsin osakas H.P. Parviainen. Ole hyvä, tervetuloa. Moi. Jos, moi. Miten menee? Yes, hienoa. Jaha, piti mun sanoakin jotain. Joo, nyt sä saat sanoa, kun sähän oot ollut täällä siis tyyliin 5:30 saakka jännittämässä tätä sun puheenvuoroa. Kyllä. Joo, no ihan ensimmäisenä siis lyhyesti, kun tätä aikaa ei ihan hirveästi suotu. Kerron teille meistä, Dudsoneista. Ensiksi haluan kertoa sen, että me oikeasti haluttiin olla bändi. Mutta kukaan meistä ei osaa soittaa eikä laulaa ja me haluttiin esiintyä, niin sitten me keksittiin, jos lyö päätä seinään, niin se on tapa, miten pääsee esiintymään ja sillä tiellä edelleen ollaan. Mutta mistä tämä kaikki on lähtenyt, niin on intohimo. Me ollaan kaikki kasvettu lumilautailu ja skeittauksen parissa. Ne on lajeja, mihinkä kuvaaminen kuuluu niinku isona osana. Ja Jarno meistä innostui siihen kuvaamiseen sit niin paljon, että ensimmäisillä kesätyörahoillaan, mitä Raksalta sai, niin osti oman videokameran ja lupesi kuvaamaan siis kaikkea, mitä me tehtiin. Ja editoi niistä sitten pätkiä ja kun niitä kavereille näytettiin, niin huomattiin, että hei, kaverit tykkää näistä hommista. Olisi makeeta näyttää näitä vähän isommalle porukalle. No siitä seuraava niin kuin alusta silloin oli tietenkin TV. Oma TV-ohjelma, sehän olisi ihan makeinta, mitä ikinä pystyy tekemään. No mikä siinä, niin kuin, miksi tämä intohimo on tässä niin kuin tärkeä, niin on se, että siinä vaiheessa, kun me sitten TV-ohjelmaa päästiin tekemään muun TVlle, niin eihän me ollut siis mitään käsitystä siitä, miten TV-ohjelmia tehdään. Mutta me ei annettu sen niin kuin tietämättömyyden ja osaamattomuuden haitata, vaan me korvattiin se sillä intohimolla ja sillä palolla, että me halutaan tehdä. Me päätettiin, että tehdään sellaista ohjelmaa, mistä me itse nautitaan, mikä on meidän tyylistä. Ja sitten luotettiin siihen, että Jarno editoi niistä jonkinnäköisen järkevän niin kuin jutun ja tekee meidät hyvännäköiseksi telkkarissa. Mutta sillä innolla, millä sitä lähdettiin viemään, niin sitten yhtäkkiä niin kun tämä ehkä perisuomalainen ajatus, että hei, me pystytään tekemään ohjelma, mikä on ehkä vähän parempi kuin tämä kanavan niin kuin huonoin ohjelma, niin päätyi siihen, että meidän ohjelmasta tuli suosituin. Sitä kautta tie aukesi Neloselle ja sitten yhtäkkiä oltiinkin koko Suomen kartalla menossa. Kuvattiin 3 kautta suomen kielellä ja meillähän oli siis ihan käsittämättömän hauskaa. Me elettiin sitä unelmaa, me tehdään omaa TV-ohjelmaa ja sitten yhtäkkiä alkaa tulla vähän silleen niin kuin
aika läheltäkin meitä, mutta myös sellaista soraääntä, että mitähän jätkät, onkohan toi teidän homma... Soraääntä tosiaankin. Niin. Onkohan toi teidän homma nähty? Että mitähän jos leikkaisitte hiuksenne ja keksitte oikeasti jotain järkevää tekemistä. Mutta me päätettiin, että kun tämä on meidän unelma, niin eihän kukaan voi ulkopuolelta sanoa meille, että mistä me voidaan unelmoida ja mikä on meidän unelma, mitä me voidaan tehdä. Ja niinpä me päätettiin, että no okei, että jos Suomessa on tämä asenne, niin nyt pistetään pikkusen isompi vaihde silmää ja mennään maailmalle. No sehän oli itse asiassa ihan hirveän helppo päätös, kun me keskenään neljästään päätettiin, että no mennään maailmaan, ruvetaan kuvaamaan englannin kielellä. Mutta sitten huomattiinkin, että hei, Suomesta ei ole viety yhtään ainutta TV-ohjelmaa rajojen ulkopuolelle, jos ei nyt siis oteta mukaan tätä Johan af Kranin UFO-videoita, mutta ne on mennyt vähän kauemmalle universumiin. Mutta jos pysytään tällä pallolla, niin sehän tarkoitti sitä, että meidän oli pakko siis opetella itse se tie sinne maailmalle. Miten TV-ohjelmia voidaan viedä? Jukka ja Jarno rupes käyttää aikaa siihen ja todella opiskelemaan sitä, että miten maailmalle pystyy tekemään ja miten sinne voidaan mennä. Ja se työmäärähän oli niin kuin 2 vuotta, mitä meni ennen kuin sitten peli saatiin auki tuolla maailmalla. No tämä isoin unelma siitä, että päästään Amerikkaan kuvaamaan TV-ohjelma, se syntyi siinä samaan aikaan. Ja se 6 vuotta työmäärä siihen, mitä kesti, että se suurin unelma päästiin toteuttamaan. 6 miljoonan dollarin budjetti päästiin hussaamaan sinne. Ja niin kuin... Nyt erittäin. Jos mä jätän tämän vain tähän. Näin. Niin. Niin se, että se suurimman niin kuin unelman toteutuminen, että mitä me vihdoin päästiin tekemään. Ja se älyttömän hieno juttu, että maailman suurin nuorisokanava MTV, ja siellä me ollaan 4 Seinäjokista jätkää, tekee edelleen sit samaa, mitä me ollaan tehty. Ja me onnistuttiin siinä. Hussattiin kaikki rahat ja saatiin tehtyä hieno sarja. Mutta mihinkä se päätyi? Ja pahoittelen, että mä teen hirveitä harppauksia tässä, mulla olisi paljon tarinoita kerrottava tästä matkan varrelta. Mutta mihinkä se päätyi oli itse asiassa se, että mehän epäonnistuttiin. Meidän suurin unelmamme toteutettiin se, mutta se samalla oli meidän suurin epäonnistuminen. Ei tullut MTVlle 2. kautta. Ei päästy koskaan jatkaa Dudesonit Amerikassa -ohjelmaa siellä. Mihinkä se johti? Se johti meidän suurimpaan onnistumiseen. Koska me oltiin tilanteessa, että meidän oli pakko miettiä uudestaan sitä tapaa, mitä me tehdään ja miten me tehdään. Ja se hetki, että kun me otettiin kaikki kortit pöydälle, että jatketaanko me edes tätä vai eikö, niin se intohimon merkitys jälleen kasvoi sieltä, koska meillä oli kaikilla halua tehdä yhdessä ja kuvata videoita. Ja sitten tuli omasta mielestäni paras ajatus, mitä koskaan ollaan saatu, Dudesonit tuli taloon. Sehän on meidän suurin onnistuminen ja nosti meidät ihan niin kuin eri lailla ihmisten tietoisuuteen, ja me saatiin tuotua sieltä meidän toinen puoli esiin, mitä me aina oltiin haluttu tuoda. Eli sen takia mä toivoisin, että kaikki muistais, erityisesti nyt kaikki te nuoret, me vanhemmat ja itseäni vanhemmat, meillä ei välttämättä aikaa ole niin paljon, mutta erityisesti te nuoret, te pystytte niin kuin mihin tahansa, kun olette määrätietoisia ja pitkäjänteisiä ja olette valmiit tekemään niin kuin todella paljon hommia, niin maailma on auki. Et menkää rohkeasti ja älkää kuunnelko, mitä aikuiset ihmiset sanoo, että tota te ette pysty tekemään, että ei tossa ole mitään järkeä. Te pystytte todistamaan ne kaikki vääräksi. Kauanko mulla on aikaa? No, sulla voisi olla vaikka tässä semmoinen 2 minuuttia. 2 minuuttia? Joo. No hei, 2 minuuttia. Niin. Sitten mikä tässä on siis mahtavinta nyt, kun puhutaan yrittäjäpäivästä ja muuta, niin sanon ihan suoraan, että mä oon mielettömän ylpeä omista ystävistäni, Jarnosta ja Jukasta. Jarnosta, joka on yksin perustanut Rabbit Filmsin. Jukka, joka on vienyt tätä hommaa keihäänkärkenä maailmalle, on edelleen sitä viemässä, koska meidän unelmat jatkuu ja meillä on maailmaa vielä vallottamatta ja sillä tiellä me ollaan edelleenkin. Mutta se, että
Jarno yksin perusti Rabbit Filmsin, joka tällä hetkellä pitää sen, ja siis tuotantona ainoastaan Dudesonit. Ja tällä hetkellä sitten meidän tuotantoyhtiössä on yli 20 ihmistä töissä, ja tällä hetkellä on 20 eri TV-tuotantoa menossa samaan aikaan. Eli se oikeasti se Pohjanmaan yrittäjäjätkä sieltä, niin kyllä se on myös näyttänyt, että näitä hommia voi tehdä vähän eri tavalla. Sen mä muistan, että pitäkää aina kiinni niin kuin pilkkeestä silmäkulmassa. Älkää ottako itseänne liian vakavasti, älkää ottako elämää liian vakavasti. Niin silloin te pääsette hienoihin, hyviin onnistumisiin ja osaatte nauttia tästä matkasta, millä ikinä olette. Mä itse asiassa haluan näyttää tähän loppuun, koska siis tavallaan videot on ikään kuin työkenttämme. Niin yhden sellaisen videon, josta en nyt itse asiassa sanokaan yhtään sen enempää. Pistetään pyörimään. Varmaan ymmärrätte, miksi Arppi on vain viittavaille valmis rakennusinsinööri. Mutta, ja mä sanon tämän niin kuin totaalisesti tähän itse uskoen. Me vietiin toi 150 maahan ympäri maapalloa. Juuri tuo, mitä te näitte. Sen seurauksena, muista tämä aina ja ikuisesti. Mikään ei ole mahdotonta. Mikään ei ole mahdotonta, jos saat valmis uskomaan omiin unelmiin. Oot valmis tekemään töitä, paljon töitä niiden sun unelmien toteutumisen eteen. Ja sit vielä uskallat pyytää apua, niin sä pystyt ihan mihin tahansa. Kiitti. Kiitos super paljon. Voitais kuunnella noita tarinoita vaikka kuinka pitkään, mutta täytyy mennä eteenpäin. Mutta jäät varmaan tänne lounalle kertoilemaan. Kiitos sulle tosi paljon. Hei, nyt mä pyytäisin tänne lavalle kaikki ne yrittäjät, jotka ovat kutsun saaneet, eli haastateltavat. Tulkaa tänne, istukaa alas. Paitsi Mikko Vireen, Pihlajalinna-konsernin hallituksen puheenjohtaja, niin sä saat jäädä tähän munkaan ensin vähäksi aikaa turiseessa. Voit vaikka istua tohon. Joo. Tai saat seistäkin, jos tuntuu luontevammalta. Löydättekö kaikki paikat? Mikko Vireen, mä pinnallisesti olen tutustunut sun elämäntarinaan ja vähän ihmettelen sitä, että sä elit todennäköisesti ihan miellyttävää elämää terveyskeskuslääkärinä, mutta sit sulle tuli joku mielenhäiriö ja hyppäsit palkkatyöstä kasvuyrittäjäksi ja sote-bisnekseen, joka ei ole ehkä myöskään ihan niitä helpoimpia, jos ei ole tämä HP:n ja kavereittenkaan bisnes, niin miltä tuntui se päivä yksi, kun sä aloitit yrittäjänä?
No joo, kyllähän se oli hämmentävää, että sosiaali- ja terveydenhuollossahan ei ollut perinteisesti niin kuin yrittäjyyttä muuta kuin se, että olet virkatöissä ja sitten illalla käyt pitämään yksityisklinikalla vastaanotto, että se on se perinteinen malli. Mutta taustahan on siis se, että ennen vuotta 1972 niin kaikki lääkärit Suomessa oli yrittäjiä. Ja sitten lailla kiellettiin yrittäminen lääkäreiltä. Voitko ja lailla kiellettiin yrittäminen kunnilta ostamasta palveluita yksityisiltä lääkäreiltä. Et mä en tiedä, kuinka moni tietää, että se oli tämmöinen historia. Sitten vuonna 1991 tämä laki vapautui, että sai kunnat ruveta ostamaan sitä yksilöitä palveluita, ja sitten sen jälkeen enemmän tämä sote-ala Suomessa on niin kuin lähtenyt. Mutta kyllä se ensimmäinen päivä oli siinä mielessä hämmentävä, että kun lääkäriksi oli ruvennut, niin koko koulu oli siis sitä, että kerrottiin, että on epäeettistä ajatella rahaa lääkärinä. Että pitää vaan aina keskittyä hoitaa sitä potilasta, eikä pidä ajatella rahaa. Ja nyt kun mä sitä itse mietin, niin se on epäeettisintä, mitä voi opettaa lääkärille. Jos sä et ajattele euroja, kun yhteiskunnalla on rajalliset määrät rahaa, josta pitäisi saada maksimaalinen terveys ihmisille. Jos sä vaan keskityt hoitaa välittämättä taloudesta, niin silloin itse asiassa on valtava negatiivinen vaikutus kansakunnan tasolla niin kuin terveydenhuoltoa. Sun ja koko Pihlajalinna-konsernin tarinaa leimaa tämmöinen aika reipas riskinotto, tai siltä se ainakin näyttää ulospäin näin maallikolle. Ja tietenkin, jos ei ota riskejä, niin ei ole pelissä, eli siinä mielessä se on sitä yrittäjyyden ihan paljainta ydintä. Millaiset asiat on saanut sinut ja sun yhtiökumppanit luottamaan siihen, että tällä alalla niitä riskejä kannattaa ottaa noinkin isossa mittakaavassa? No kyllähän se alkuun oli semmoista niin kuin nuoruuden hulluutta, eli tavallaan ei tiedostanut kunnolla niitä riskejä, kun lähti yrittää. Mutta mä niin kuin uskon samaan kuin Dudsonin kaverit, että jos on tarpeeksi niin kuin voimakas intohimo ja uskoo niihin omiin unelmiinsa, niin voi mennä niin kuin läpi harmaan kiven. Ja erityisesti meidän alla niitä toppuuttelijoita on ollut niin kuin matkan varrella koko ajan, että ei noin kuulu tehdä tai noin ei ole tapana tehdä tai varsinkaan nuoren lääkäri, varsinkaan terveyskeskuksessa, varsinkaan julkisessa terveydenhuollossa. Mutta sitten sitä niin kuin onnistumisen kautta, että kun on semmoinen luonne, että kun onnistuu kerran, se muistaa aina, ja kun epäonnistuu, niin sen unohtaa päivässä, niin se on mun mielestä yrittämisessä tosi tärkeää. Tosi hyvin kiteytetty, että siitä varmaan niin kun sama luonnevika varmaan meillä monilla. Joo, se vähän aika muista, että mä olisin ikinä epäonnistunut missään. Joo, ihana unohdus. Nythän, kun siis viittasit äsken tuossa siihen, että miten sanoitkaan, että lääkärin ammatti ja yrittäjyys oli ikään kuin kielletty, niin tehän painitte tavallaan vähän samanlaisten ongelmien kanssa nyt, mutta isommassa mittakaavassa. Eli siis ensin on haikailtu yksityistämisen perään, mutta nyt sitä sitten pyritäänkin toisaalta aika voimakkaasti rajoittamaan. Joo, siis se niin kuin viimeisen 10 vuoden mantra sen jälkeen, kun 2000 vuoden jälkeen on lisääntynyt yksityinen terveydenhuolto Suomessa, on ollut se, että yksikään julkisen puolen ulkoisuus ei ole koskaan tuonut mitään hyötyä yhteiskunnalle, kunnalle tai potilaille. Niin nyt kun meillä on sitten rupeaa olemaan 5 vuoden näyttö, että 10 000 asukkaan kunta on säästänyt 20 miljoonaa euroa, jolla ne on rakentanut jäähallin, päiväkodin ja pystynyt pitämään luokkakoot pienenä ja maksanut velkansa pois. Niin nyt sitten kun tämä on saatu aikaan, siinä on tieteellinen puolueeton näyttö, niin mikä seuraus yhteiskunta laatii lakeja rajoittaakseen juuri tämän tyyppisten sopimusten tekemistä, että ne eivät yleistyisi yhteiskunnassa. Että on niin kuin todella erikoista, siis että on niin kuin toimialana hyvin omituinen, siis sosiaali- ja terveydenhuolto, koska tässä on niin pitkät perinteet niillä nykyisillä valtarakenteilla ja sillä julkinen sektori on äärettömän vahva ja ollut käytännössä monopoliasemassa. Käytännössä katsoin sieltä 72 vuodesta asti erityisesti erikoissairaanhoidossa. Niin nyt kun se pystytään haastamaan ja pystytään osoittamaan, että laatu paranee, potilastyytyväisyys paranee ja kustannukset tippuu radikaalisti, niin nyt lähdetäänkin sitten laatii lakeja, joilla sitä pyritään rajoittamaan. Tämä ehkä kuvaa tämän meidän toimialan niin kuin erikoisuutta tässä yhteiskunnassa. Joo, ja sanoit tuossa äsken, kun juteltiin, että nyt aika paljon puhutaan niin kuin vaan näistä valtarakenteista nimenomaan, ja itse potilas ja siis tämän kansan hyvinvointi on vähän niin kuin sellainen sivujuonne, ainakin tällä hetkellä tässä keskustelussa. Joo, sikään tämä uudistus lähti siitä, että potilas on keskiössä, mutta viimeisen 3-4 vuoden aikana se on keskittynyt 95% siihen, että kuka saa päättää, kuka saa tehdä mitäkin terveydenhuoltoa, kuka päättää, mikä valtarakenne säilyy, mikä on se maakuntarakenne tai kuntien vastuu ja niin edelleen. Että se on hyvin voimakkaasti mennyt siihen suuntaan.
Jos vielä sitten palataan täältä terveydenhuoltosektorilta vähän yleisemmälle tasolle, niin mikä sun näkemys on siitä, että kun viittasin tuolla aikaisemmin siihen, että suomalaista yrittäjyyttä riivaa usein vähän semmoinen vaatimattomuus ja semmoinen, että no ei tää nyt mitään, älkääs nytten. Niin mitä ajattelet, onko se meidän kansanluonnetta vai johtuuko se esimerkiksi jonkunnäköisestä yhteiskunnallisesta toimintaympäristöstä, että niin kun ollaan vähän supussa ja pienesti usein? No mä olen siis itse sitä mieltä, että kun tässä nyt on 16 vuotta toiminut, niin mä olen Häkämiehen kanssa samaa mieltä, että kyllähän tämä yrittäjämyönteisyys Suomessa on selvästi mennyt parempaan suuntaan, kunhan et menesty. Ainakaan liian hyvin. Eli tavallaan se kuitenkin tässä on edelleen vielä, että kun niin kuin Ruotsissa ja Amerikassa, niin kuin erityisesti Amerikassa, niin se on niin kuin semmoinen, että vau, että tuo yrittäjä on pärjännyt, se on ollut hyvä. Se ikään kuin se Suomessa puuttuu, että niin kuin yrittäjyys on hieno juttu, kunhan se on mikroyrittäjyyttä, pientä yrittäjyyttä. Sitten jos joku yritys pärjää ikään kuin liian hyvin, niin sitten se ei välttämättä enää olekaan hyvä juttu. Ehkä poikkeuksena se, että jos se raha tulee niin kuin ulkomailta, joku selkeä vientiyritys, kunhan se ei vaan tässä kotimarkkinassa tapahdu. Eikä ainakaan sosiaali- ja terveydenhuollossa. Hyvä. Hei, Mikko Viren, kiitoksia. Ole hyvä, jää tähän johonkin istumaan. Ja mä pyytäisin seuraavaksi tähän haastateltavaksi niin yrittäjän ja huippuopettajan Maarit Rossin. Tervetuloa. Kiitos. Sulla oli paljon titteleitä tai tämmöisiä määreitä, mitkä keräsin tästä briefistä, kun valmistelin tätä käsikirjoitusta. Täällä on siis matematiikan opettaja, eläkeläinen ja startup-yrittäjä. Joo, kyllä. Näin on. Ei koskaan ole liian myöhäistä. Joo, mitäs ihmettä. Nimittäin mä oon lukenut sinusta juttuja mediasta ja nyt kun tiesin, että tuun haastattelemaan sua, niin olin iloinen, koska pääsin kysymään sinulta tämän kysymyksen, että oivalsin jossain vaiheessa, että kun puhutaan yrittäjyydestä ja varsinkin startup-maailmasta, niin sehän on ikään kuin allokoitu nuorille ihmisille, että jos sä oot yli 25, niin sä oot jo vähän vanha startup-yrittäjä. Mutta sinä rikot kaavaa. Koetko sinä, että yrittäjyyden maailmassa tai täällä startup-maailmassa tapahtuu ikäsyrjintää? Otetaanko sut tosissaan? Silloin kun puhutaan asiantuntemuksesta ja se, että kun ajatellaan minkälainen kokemus Suomella ja kouluilla ja miten me on kehitetty opetusta, niin me otetaan tosi vakavasti. Eli ympäri maailmaa niin pyydetään asiantuntijoiksi, koska siellä kehitetään kouluja, niin nyt suomalaisia pyydetään. Mutta sitten jos me lähden hakemaan rahoitusta esimerkiksi Amerikassa ja sieltä tulee nuoria kavereita 20-22 ja niillä ei ole edes niin kuin joku idea, niillä ei ole mitään tuotetta, niin ne saa 2 miljoonaa ja sitten mä tuun sieltä. Niin siinä kohtaa mä oon kokenut ikärasismia. Mutta Suomessa ymmärretään tämmöisen todellisen osaamisen arvo, eli Suomesta mä oon saanut rahoitusta. Mutta se, mitä mä haluan tehdä, on muutos. Mähän haluan muuttaa matematiikan opetuksen niin, että se ei ole opettajan matematiikkaa, vaan se, että se on lapselle merkityksellistä ja hauskaa. Ja se ongelma on globaali. Eli meillä on taas niin kuin iskun paikka, meillä olisi Suomessa. Me osataan tehdä se ja me osataan muuttaa se. Ja me osataan muuttaa se globaalisti. Eli tavallaan meillä on tieto, joka kestää 100 vuotta, vaikka yrittäjä olisi tämän ikäinen. Pakko muuten kommentoida tuohon, että et ilman mitään selkeitä ideaakaan voi saada 2 miljoonaa. Mä luin eilen jostakin mediasta, en enää muista mistä, niin tämmöisestä mehupuristaja-yrittäjästä, joka oli onnistunut keräämään 700 miljoonaa tämmöiseen mehupuristimeen, josta sitten kävi ilmi, että itse asiassa käsin puristamalla saat parempaa mehua. Että mangu vain rahaa. Kyllä sitä täytyy asiallisiinkin hankkeisiin jostain nurkasta riittää. Bisneksen teko ei ollut sulle juurikaan tuttua ennen kuin perustit tämän Paths to Math. Okei, mä tarvitsen siis englannin kurssin Paths to Math -yrityksesi.
Niin mikä sai sut ryhtymään yrittäjäksi? Sä olisit voinut ruveta viettämään leppoisia eläkepäiviä, mutta halusit tämmöisen vaivan itsellesi. No vähän se sama, että halu muuttaa. Et mä tiedän, miten lapset oppii ja että ne rakastaa sitä oppimista. Ja musta se on niinku suuri suru ympäri maailmaa, että se on matematiikka ei ole kehitetty 100 vuoteen. Se on ihan sitä samaa, mitä se on ollut ennenkin. Eli lapsille ei ole minkäänlaisia semmoisia ongelmia, jotka koskisi heitä, tätä päivää, tätä yhteiskuntaa. Ja me lähdettiin kehittämään sitä. Eli ei mua nyt, kyllä se tietty kiva olisi, jos sitä rahaa tulisi, mutta mä haluan tehdä muutoksen. Se, joka tekee niin kuin hyvää koko meidän yhteiskunnalla, mutta myös ihan globaalisti. Että jos me halutaan, että tulevaisuuden ammateissa on enemmän niin kuin STEM-aineiden osaamista, niin mun mielestä on niin kuin itsestäänselvyys, että se ei pitäisi olla vain 5%, joka, että ne pärjää siinä, vaan se pitäisi olla kaikkien, että me hallitaan sitä omaa elämää, me ymmärretään sitä maailmanmenoa paremmin, jos meillä on työkaluja ja aika paljon sieltä matematiikasta löytyy. Ihan ryhmätyöskentelystä lähtien digitaaliseen työskentelyyn, että se on hyvin laaja se skaala, mitä me voidaan käyttää. Ja sitten se, että meillä Suomessa on se osaaminen. Mä oon kiertänyt nyt ympäri maailmaa ja me ollaan vieläkin koulutuksessa edellä noin 20 vuotta. Että me voitaisiin hallita tätä maailman opetusta ja mä oon kiinnostunut just sen matematiikan asiasta. Eli nyt ollaan varmasti aika sen ytimessä, kun aina sanotaan, että olisi tärkeää tehdä työtä, jolla on merkitys, niin nyt ollaan sen äärellä. Kyllä. Mikä olisi merkittävin asia, mikä maailmassa olisi toisin, jos Past to Math-ohjelmasta tai tästä tuotteesta tulee superhitti? No, tämä nykyinen nuoriso pystyisi ratkaisemaan tämän hetken maailman ongelmia paremmin. Wow. Se on niin yksinkertaista. Kova tuotelupaus. Kyllä. Ja sitä tarvitaan. Kyllä. No millaisia odotuksia sulla oli niin kuin ihan liittyen tähän yrittäjäksi ryhtymiseen ja kuinka hyvin ne on lunastuneet? Millaista on ollut? No tietenkin mun on ollut tämä koko elämäntyö on tämmöistä matematiikan opetuksen kehittämistä, että sitä on ollut. Ja jossain vaiheessa verottaja tosiaan rupesi sitten niin paljon iskemään, että nyt on firma perustettava. Sitten mä sain vielä kansainvälisen partnerin. Eli tähän on ollut myös mieletön elämä mulle, että mä pääsen näkemään maailmaa, missä koulutus menee, tapaamaan erilaisia ihmisiä, kehittymään koko aika myös itse ja kohtaan nuoria. Ja ymmärtää niin kuin sen muutoksen, missä me ollaan koko aikaa, ja olla siinä muutoksessa mukana. Et en ole keittämässä ruokaa kotona, jos joku niin odottaa. Aiotko joskus jäädä eläkkeelle? Joo, no sanotaan, että ei ole tullut mieleen. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Sitten seuraavaksi pyytäisin tähän Joutsen Finlandin hallituksen puheenjohtajaa Eero Kotkasaarta ja hänen poikaansa toimitusjohtaja Matias Kotkasaarta. Tervetuloa. Te edustatte tässä keskustelussa tätä sukupolven vaihdoksen teemaa, josta on keskusteltu aika isosti viime vuosien aikana suomalaisessa yrittäjyyskeskustelussa. Ja teillä on siitä vankkaa kokemusta, koska Joutsen Finlandia on ollut yli 80 vuoden ajan, eikö niin, teidän perheenne tai sukunne omistama yritys. Silloin kun firmassa sukupolvi vaihtuu, niin ainakin mulla on semmoinen käsitys, että se yritys saa silloin tyypillisesti tämmöisen sysäyksen uudistua. Tai että et siitä niin kun katsotaan vähän niitä toimintatapoja uusiksi ja ehkä omaksutaan jotain uusia juttuja, aletaan kokeilla toisenlaisia asioita, prosesseja kuin aikaisemmin. Onko teillä käynyt, Matias, sun astuessa johtoon tällä tavalla? Kyllä mä tein silloin ekalla viikolla, kun mä tulin toimitusjohtajaksi siis viime vuoden syyskuussa. Tein toiseksi urani isoimman päätöksen ja peruutin Eeron asettaman valkosipulikiellon meidän firmasta. Heti isän murha siinä. Me ei saanut edes tontille tuoda valkosipulia, niin se on kyllä aiheuttanut suurta riemua meidän firmassa, jossa joku tykkää kebabista ja muusta. Mutta muuten on tietysti perinteikäs yritys, mutta
yritän tässä nyt vielä jotenkuten tuoda semmoista omaa niin kuin työllinen siihen mukaan. Ja meillä on paljon kyllä on sellaisia projekteja varmaan, mistä minä voin ymmärtää hieman enemmän kuin Eero. Ja sitten on semmoisia projekteja, mistä Eero ymmärtää ainakin toiseksi vielä enemmän kuin minä taas. Miten pystyttekö ruokailemaan saman pöydän ääressä kuitenkin siviilissä tämän valkosipuli-episodin jälkeen? Joo, ja pystytään jopa metsästämään yhdessä, joka kuitenkin voi olla vaarallista. Eero, jos vertaat sinun ja toisaalta sitten Matiaksen kokemuksia tässä sukupolven vaihdoksessa, niin millaisia eroavaisuuksia näissä prosesseissa on, vai onko niissä mitään? Säilyykö tämä palikka samanlaisena yli sukupolvien? No, minun kohdalla se oli kyllä hyvin erilainen. Isäni oli juristi, hän ei ollut koskaan firmassa ollut, ja hän oli kyllä kuollut jo silloin, kun minä tulin. Ja äitini oli siellä firmassa talousasioita hoitamassa, mutta ei suostunut toimitusjohtajaksi. Ja ne tehtiin niin, että mun äidin isä, tämähän mamun perustama firma, maahanmuuttajan äidin isä oli siis tanskalainen, Marius, hän viehättyi siihen toimitusjohtajan tehtävään, ja se on mun mielestä hyvä kyllä keskustella tässä muutenkin, ehkä laajemminkin, että ei se sukupolvenvaihdos niin helppo ole. Ja hänelle se oli äärettömän vaikea. Kun mä tulin toimitusjohtajan, mä olin Astramin kuituluvitehtävän vientipäällikkö, mä olin 29 ja Marius oli 89. Ja Marius sanoi, että Eero, se mitä sinä aiko tehdä, niin tee kuin sinä täyttä 80. Sitten se käy heikompi ja ei hän kyllä tarvita muuta varmaan kuin polviaan, koska hänellä oli energiaa. Ja äitini jäi sitten eläkkeelle 90-vuotiaana. Mä kysyin, miksi sä jäät nyt eläkkeelle? No, mun mielestä ikä ei pidä olla se, milloin jää eläkkeelle. Mutta jolle ei halua mennä firmassa, niin se on toinen juttu. Joo, kannattaa kuitenkin harkita se. No, mutta nyt kun äitini täyttää ensi viikolla, tai seuraavan viikolla 98, hän sanoi, että kyllä se oli niin onnellista aikaa, kun oli töissä. Tämä on niin tylsää olla eläkkeellä. Mutta tämä 80 ehkä on hyvä. Mutta joka päivähän mä olen töissä, mutta meidän konttorissa on ainoastaan yksi huone. Ja se on nyt Matiaksen. Alussahan mä menin sinne kovaa vauhtia, mutta sitten opin, että se ei ole minun paikkani enää. Minä olen siinä salin puolella nyt sitten. Mutta käyn töissä ja tykkään töissä ja autan sillä tavalla niin kuin Matiasta. Kaikki me teemme joutsenen hyväksi töitä ja minä teen kanssa. Joo. Mitä sä, Matias, ajattelet? Mikä on se edellytys, jonka varassa joutsen voi lentää vielä seuraavat 80 vuotta ja siitä eteenpäin? No, meillä on ehkä kolme asiaa on niitä. Että tietysti asiakas on ykkönen, koska se maksaa ne meidän palkat ja kaikki muut harjoitukset. Toinen on tietysti, että tehdään parempia tuotteita kuin kukaan muu. Sehän ei ole tietysti edes kilpailu, koska se on itsestään selvää, että mehän tehdään maailman parhaat tuotteet. Ja kolmas sitten, että aika harva vaikka japanilainen tai korealainen asiakas tulee just Riihimäeltä etsiä niitä tuotteita, niin täytyy mennä niin kuin myymään niitä ja lähtee vähän niin kuin HP on mennyt, niin mennään sinne, missä voisi olla mahdollisuuksia, ja kyllä sieltä aina joku sitten ottaa. Kertokaa vielä tähän loppuun, että mikä teidän mielestä olisi oleellisinta siinä sukupolven vaihdoksessa? Miten se sujuisi mahdollisimman kitkattomasti? Mitä toivotte? No, meillä on mun mielestä hyvä tilanne. Matias oli siinä niin kuin ennen jo, että me aloitettiin niin kuin yhteistyö. Me tullaan toistemme kanssa toimeen. Kyllä sitä pitää vaalia tietenkin, että kyllä se, että täytyy joka päivä keskustellaan, mutta ihan selkeästi on se, että jos mä olin 37 vuotta toimitusjohtaja, niin ei se nyt ihan yhdessä päivässä muutu kyllä, että vaikka joutuu välillä itseään muistuttaa, mutta kyllä mä ihan selvästi, Matias tekee päätökset ja minä olen hallituksen puhallitus, käsittelee sitten linjauksia toiseen paikkaan, mutta päätökset tekee Matias. Onko näin?
Kyllä se aina välillä on niinkin, mutta kyllä se on, kyllä se on ehkä tärkeintä, että pystyy keskustelemaan. Ja sitten vaikka kannattaa ottaa vanhoista oppia, koska jollain niin kuin Eerolla on kokemusta pidempään kuin mä oon ollut edes elossa, niin ehkä nyt hän voi ottaa vähän nuoristakin oppia. No niin, te voitte jatkaa keskustelua lounaalla. Kiitos tästä aiheesta. Suomi Joutsen on siis maahanmuuttajan perustama yritys alun perin, ja maahanmuutto on tietysti kuuma teema tänä päivänä. Tervetuloa tänne, Lan-Li Jevert. Sä olet maahanmuuttajataustainen yrittäjä, ja sä oot myöskin ollut... Näin on. Sä olet, Lan, ollut mukana luotsaamassa erilaisia pakolaisten kotouttamiseen liittyviä hankkeita, niin onko sun mielestä yrittäjyys relevantti osa tätä kotouttamisen keinovalikoimaa? On ehdottomasti. Yrittäjyys on yksi vaihtoehto kotouttamiseen ja oikein relevantti siinä mielessä, että maahanmuuttajilla, turvapaikanhakijoilla ja pakolaisilla on tietysti kieli- ja kulttuurimuurien vuoksi aina oma haasteensa löytää työpaikkoja. Ja siinä mielessä yrittäjyys on helppo oikotie päästä yhteiskuntaan mukaan ja leivän syrjästä kiinni. Että ehdottomasti yrittäjyys on hyvä vaihtoehto kotouttamiseen. Millä tavalla sä ajattelet, että pakolaisia, siirtolaisia, turvapaikanhakijoita, että miten heitä tulisi ihan käytännössä ikään kuin yhteiskunnan taholta kannustaa tai auttaa tämän yrittäjyyden syrjään kiinni, että jos se tuntuu suomalaisesta vähän hankalalta ajatukselta, niin sitten kun on kieliongelmat ja muut, niin millaista tukea tarjoaisit siihen alkuun? Mä luulen, että suhtautuminen yrittäjyyteen on kaikkialla muualla paljon avoimempaa ja muut ehkä koe samalla tavalla kuin mitä mä oon kasvanut Suomessa ja on nähnyt, että enemmän suomalaiset pelkää sitä yrittäjyyttä kuin mun maahanmuuttaja lähipiirini. Et monet, jotka tulee muista kulttuureista, niin yrittäjyys on osa sitä genetiikkaa tietyllä tavalla, että jos ei ole mitään, mitä työtä, mitä tehdä, niin keksitään, että jos olet hyvä leipomaan pullia, niin sitten sä leivot pullia, menet kadulle myymään. Tai jos olet tosi hyvä korjaamaan erilaisia vempaimia, niin sä voit perustaa oman pikku korjaamon ja korjata vaikka puhelimeja tai radioita, ihan mitä vaan. Että köyhistä oloista, sellaisista kulttuureista, jossa yrittäjyys on oikeastaan niin kuin osa sitä niin kuin arkea, niin jo pienet lapset tekee sitä. Mä kävin hetki sitten Vietnamissa kotimaassani käymässä, ja siellä tällainen 6-vuotias poika kulki rätin ja tämmöisen pienen ämpärin kanssa, ja hänellä oli siellä jotain pesuainetta, ja hän rohkeasti meni vaan ihmisten luokse ja tarjoutui pesemään kenkiä. Ja mun valkoiset kengät muuttui siinä punaisiksi, mutta ei se ollut niin vakavaa, että se oli ihana nähdä, kuinka tällainen yrittäjähenkisyys niin on kyllä, että ihminen on kyllä hirveän yrittelijäs ja kekseliäs, kun on pakko. Täällä Suomessa ei ole pakko olla yrittäjä, mutta se on hirveän helppoa olla yrittäjä. Et mäkin lähdin tähän yrittäjyyteen ihan pitkän mietinnän jälkeen, on aina haaveillut siitä, että saisin tehdä jotain omaa, saisin olla oma herrani, oma rouvani, lähdin sitten pari vuotta sitten yrittäjäksi äitiysloman ohella. Joo, kun siinä on sitä aikaa, eikö niin? Siinä on sitä aikaa, näin mä ainakin kuvittelin. Se oli oikein palkitsevaa sellainen asia, että mä haluaisin kyllä jatkossakin tehdä, olla yrittäjä vanhaan haman tulevaisuuden asti, ehkä myös eläkkeellä, mutta mä on kyllä nyt vähän aikaa sitten siirtynyt takaisin palkkatöihin. Joo, ja toi olikin kiinnostavaa, kun tiesin tänne, että oot siirtynyt
takaisin, niin tuo on minusta kivaa ja kiinnostavaa, että siitäkin puhutaan, koska usein yrittäjyyttä ajatellaan myöskin tämmöisenä elinkautisena, että jos mä nyt lähden tähän juttuun, niin sitten mä oon tuomittu seisomaan sen peltihallini edessä koko loppuelämäni. Kyllä. Mutta tämä sun esimerkki osoittaa, että sä voit vaihdella puolia. Kyllä. Ja itse asiassa mä tunnen aika monia muitakin, jotka tekee näin, että vaihtelee puolia sen vuoksi, että yrittäjyys on ihan mahtava ponnahduslauta tekemään just sitä, mitä sä haluut. Mikä sit ikinä kiinnostaakin, jos sulla ei ole väyliä esimerkiksi kouluttautua, muun muassa maahanmuuttajataustan, itsellä ei ole kieliongelmia, mutta jos jollain muulla esimerkiksi on kieliongelmia, niin yrittäjyys on hirveän helppo tapa päästä kiinni siihen tekemiseen ja siihen yhteiskuntaan. Ja sieltä sitten, kun sulla on sitä kokemusta, mitä sä saat, kaikkiallahan vaaditaan CV:ssä ja muuta työkokemusta, niin sitähän saa, kun itse tekee. Mulla ei ole ollut kyllä vaikeuksia myöskään löytää työpaikkoja, mutta se yrittäjyysjuttu tässä välissä oli just sitä unelmien toteuttamista ja sitä, että mä koin, että nyt mulla on aikaa, mä voisin yrittää vähän. Ja nyt palasin töihin sen vuoksi, että mulla on pikkulapsi arki nyt kotona, niin halusin ehkä ottaa pikkusen takapakkiin, pistää prioriteetit niin kuin hetkeksi aikaa toisinpäin, mutta kyllä mulla edelleen on tavoitteena, että jonain päivänä taas takaisin sitten rakentamaan sitä omaa imperiumia. Oma imperiumi, kyllä. Mä tykkään tästä. Kiitos paljon. Kiitti. Sitten vielä mä pyytäisin tänne lavalle Elias Konttorin ja Aatu Itkosen. Tervetuloa. Te olette vähän tuommoisia tuoreempia kavereita ja teillä on kova kipinä yrittämiseen. Toinen teistä, sä ilmeisesti jo olet yrittäjä, eikö niin? Itse asiassa mä olen kevyt yrittäjä, mutta voin avata kohta tästä. No mitä kevyt raskas, mitä niitä on? Näin juuri. Niin, ja siis te olette tämän ikään kuin yrityskylän kasvattajat, te olette pyörineet siinä oppimisympäristössä. Elias, sun suurin unelma on tulla ammattifutariksi, ja sekään ei ole mikään ihan niin kuin pieni tavoite maailman suosituimmassa urheilulajissa. Me aikuiset ollaan silleen tosi tylsiä, että mehän ollaan hirveän hyviä selittämään itsellemme ja muille aina sitä, että miksi joku juttu ei ole mahdollista. Mutta miten sä selität itsellesi ja muille, että toi sun unelman toteutuminen on mahdollista? Mikä todistaa sen puolesta, että sä breikkaat? No ne kaikki, jotka sinne on päässyt ja siellä on, niin nekin on ihmisiä samalla tavalla kuin mäkin olen. Mä pystyn samoihin asioihin. Ne on tehnyt samoja asioita pienestä pitäen, mitä mäkin teen. Joten miksi mä voisin olla samanlainen? Siihen mä pyrin. Yes. No, jos sun pitäisi tiivistää jotenkin, että mitä yrittäjyys tai yrittäjähenkisyys sun mielestä on, niin miten paketoisit sen lauseiksi? Niin, että pyrkii niitä asioita kohti, mitä haluaa, sisulla ja itseluottamuksella ja intohimolla. Yes, that's it. Sä voisit muuten alkaa luennoida, niistä maksetaan aika hyvin. Noita vaan pistät hyvännäköiseen PowerPointtiin, niin 2 000 tunti. Aatu, sä olet siis kevyt yrittäjä, sä teet taikurin hommia, juontajan hommia, sä oot siis mun kilpailija. Ja tosiaan, niin kun selitätkö vielä tai avaatko vähän sitä, että mitä se kevyt yrittäjyys on ja voitko suositella sitä siis muille ikäisillesi tyypeille? Joo, eli siis mähän on nyt 3-4 vuotta kiertänyt Suomea taikurina ja juontajana, eli siis nyt mä oon kevyt yrittäjänä toiminut noin 1,5 vuotta. Se on aika uusi termi, mä en tiedä kuinka moni täällä sitä termiä oikeastaan edes tietää. Eli tarkoittaa sitä, että toimii tällaisen laskutuspalvelun kautta. Eli Suomessa on noin 4 erilaista firmaa. Löytyy kaiken näköisen, mä nyt en lähde mainostamaan tässä mitään firmaa, mutta Suomessa on kevyt yrittäjä noin 80 000. Se on nouseva yrittäjyyden termi, näin mä oon ymmärtänyt. Itse ainakin tykkään, varsinkin kun mullakin on aika paljon muutakin ja viimekin vuonna lähes 100 keikkaa tuli tehtyä. Niin, 100 keikkaa? Niin sen takia ehkä se normaali yrittäjyys olisi vähän vaikeakin jopa mulle, että opiskelijalle varsinkin kevyt yrittäjyystermi sopii niin kuin oikein hyvin. Joo, ja se on toiminut sulla niin kuin se ihan käytännön
laskujen pyöritys ja muu hyvin? Kyllä, se toimii siis siten, että itse luon tällaisessa verkkopalvelussa laskun ja sitten toinen, tavallaan se firma sitten itse lähettää sen laskulle ja hoitaa mun kaikki byrokratiat ja muut tällaiset niin kuin siihen pidätykset ja kaikki sosiaaliturvamaksut ja kaikki. Joo. No kerro vielä, että miksi sä haluat olla yrittäjä, miksi se on siistiä? No se on ehkä siistiä sen takia just, että tosiaan Suomekin tulee lisää työllisyyttä ja työntekijöitä ja myös sitten se, että tavallaan hienoa olla itsensä pomo. Ja myös, että munkin tilanteessa mähän on myös työnantaja, kotitaloustyönantaja, managerille ja omalle valokuvaajalle, niin sitä kautta myös sitten on työnantaja toisille työntekijöille. Aika kova. Sen takia se on ehkä siistiä, että voi olla myös itsensä ja myös muidenkin pomo. Hyvä, kiitos paljon. Voitte mennä tonne tai jäädä tähän ihan miten itse haluatte. Yrittäjän päivä näkyy tänä vuonna voimakkaasti myös somessa. Kiitos kaikista niistä twiiteistä, joita olette lähettäneet, jotka on näkynyt tuolla. Mutta tämä päivä näkyy myöskin YouTubessa ja siellä yksi tämän hetken kuumimmista tubettajanimistä, Roni Buck, seuraa tätä ohjelmaa oman kanavansa kautta. Ja nousetko, Roni, seisomaan ja heilutat sedille ja tädeille. Itse asiassa olen harvoin nähnyt niin ilahtunutta kasvojen ilmettä, kun meillä oli tämä valmistelupalaveri ja sitten puhuttiin, Roni, sinusta. Ja sitten siinä vähän, että Roni Buck, joo, kyllä se jotain kelloa soittaa. Silloin EK:n Jouni Hakala sanoi, minä tiedän kuka se on. Ja hän oli kuin hangon keksi sen jälkeen, kun hän tunnisti nuorisoidolin. Katsotaan hei ihan lyhyt pätkä sun tuotannosta tähän väliin. Oikein hyvää päivää, arvoisa yrittäjän päivän väki. Minä täällä ruudun toisella puolella on Roni Buck YouTubesta ja mä tein videon liittyen yrittäjyyteen EK:n kanssa yhteistyössä, missä mä haastoin nuoria ajattelemaan yrittäjyyttä vaihtoehtona tulevaisuuden suunnitelmiin omalla hauskalla tavallani. Tervetuloa katsomaan videota, missä puhutaan yrittäjyydestä. Joo, mä tiedän, toi sana on tosi pelottava, mäkin lirautin pikkasempaan housuun. Joten käykää ihmeessä tsekkaamassa se video, laittakaa vaikka Googleen Roni Buck, niin eiköhän se video löydy. Tai voi tulla vaikka nykäseen hihasta, mä oon täällä korjaamalla myös. Ei muuta kuin erinomaista yrittäjän päivää teille kaikille muille yrittäjille. Se on moro! Hei, kiitos loistaville haastateltaville. Te olette nyt vapautettuja ja jätetään tilaa tänne lavalle päivän äidille. Eli ei ole yrittäjän päivää ilman henkilöä, joka on tämän päivän 20 vuotta sitten luonut ja tämän eteen uurastanut ja koko tämän yrittäjän päivän historian ajan ollut aktiivisesti järjestelyissä ja ohjelmissa ja kaikessa muussakin mukana. Eli paras päätös tälle juhlalle on päästää ääneen yrittäjän päivän äiti, yrittäjäneuvos Riitta Antinmäki, ole hyvä. No niin, sinne se meni. Kiitos. Kiitos, kyllä on ollut mahtava päivä kerta kaikkiaan. Arvoisat neuvokset, pääkonsuli, kunnioitetut yrittäjät ja hyvä juhlaväki. Satutteko muistamaan, mitä tapahtui Laukaassa Keski-Suomessa 100 vuotta sitten? No, silloin avattiin kuuluisa Pönttövuoren tunneli. Alkuperäinen Pönttövuoren tunneli suljettiin 1995, mutta nyt sille olisi uusiokäyttöä. Pönttövuoreen voisi loppusijoittaa johtajia ja päättäjiä, jotka ovat lähiaikoina ja todennäköisesti lähitulevaisuudessakin kunnostautuneet pönttöydessä. Viittaan tässä erään valtiollisen yhtiön hallituksen palkitsemispäätökseen ja toisaalta niin ikään erään kuljetusalalla kuuluvan ammattiliiton päätökseen haitata pelkästään pääkaupunkiseudulla yli 200 000 ihmisen töihin pääsyä. Tekisi mieleni sanoa niin kuin presidentti Urho Kekkonen myllykirjassaan 75. Saatanan tunarit. Nimittäin juuri
kun taloudessa ihan kuin isänmaan 100-vuotisjuhlan kunniaksi on ensi kertaan vuosikymmeniin näkyvissä valoa, niin nämä onnettomat tunarit tekevät kaikkensa tuhotakseen orastavan hyvinvoinnin kasvun. Ihan kuin syksyn työmarkkinakierrokseen ei olisi jo ladattu tarpeeksi painetta ja kuormaa. Harkintaa ja viisautta peräänkuulutan näin herkällä hetkellä. Syrjään oman edun tavoittelu ja pikkupolitikointi. Samainen Kekkonen sanoi monasti, että suomalaiset eivät kestä hyviä aikoja. Valitettavasti nämä kaksi surkea episodia näyttävät vahvistaman edesmenneen presidenttimen hirtehisen näkemyksen. Nyt sitä kuulua talvisodan henkeä kaivattaisiin ja yhteen hiileen puhaltamista. Emme me pärjää täällä keskenään nahistelemalla, vaan joka ikisen työnantajan, palkansaajan, yrittäjän on syytä tinkiä pikkuisen omastaan ja ymmärtää myös sitä toista. Juuri isänmaan juhlavuonna. Vaikka edellä mainitut tunaroinnit eivät ole suuren suuria, jokainen pienikin väärä viesti voi tuhota paljon isompaa. Perään kuulutan malttia ja yhteisen hyvän etsimistä. Mutta nyt on kiitosten aika. Lähetän sähköpostilla Olli Rehnille kiitokset erinomaisesta puheesta. Kiitos myös kaikille muille esiintyjille todella hyvistä suorituksista. Paljon jäi mietittävää. Ei meillä ole mitään hätää, kun kansakunnamme parista löytyy näin upeita yrittäjiä ja lahjakkaita nuoria. Haluan kiittää nyt Juri Häkämiestä siitä, että hän on viestikapulansa näin loistavalla tavalla hoitanut. Suuri kiitos kuuluu Heidi Sapanadesanille, jonka kädenjälki näkyy päivän ohjelmassa. Ihailevat kiitokseni Tuuli Mäkelälle ja Satu Toivoselle sekä Arja Alikoskelle, jotka ovat hoitaneet kaikki järjestelyt näin onnistuneesti. Kiitos myös verkostomme yli 20 jäsenelle, jotka ovat varmistaneet pitkin Suomea tuhansia yrittäjätilaisuuksia. Nyt viestikapula siirtyy Jaana Hertzbergille tuonne K-kauppiasliittoon. Ja hyväksi lopuksi näin Suomen 100-vuotisjuhlavuotena ja yrittäjänpäivän 20-vuotisjuhlavuonna 20. kerran päätän puheeni. Yrittäjä on päivänsä, patsaansa ja liputuksensa ansainnut. Kiitos. Ja Annalle kiitos. Kiitoksia. Tässä rupeaa nyt sitten tämä aamupäivä olemaan lopuillaan. Muutama ihan pari pikku asia vielä ennen kuin siirrytty tuonne lounaalle. Täällä pitäisi jossain olla jaossa semmoisia heijastimia, niin napatkaa semmoinen mukaanne, kun lähdette tuonne lounaalle. Se heijastin ei ole mikä tahansa heijastin, vaan siinäkin on tämmöinen älyulottuvuus. Ja se heijastin toimii sillä tavalla, että kun kännykkään lataa tämmöisen Zappar, kirjoitetaan Z-alla Zappar-nimisen applikaation, niin siihen kännykän ruudulle avautuu sitten tämän heijastimen kautta muun muassa toi äskeinen Ronin video, mutta siellä on myöskin paljon sitten muuta yrittäjyyteen liittyvää asiaa. Ja se kaikkein tärkein elementti on siis tuo mustavalkoinen kuviokoodi tuossa kuvassa, ja se pitää saada skannattua sillä sovelluksella ja sitten lähtee homma toimimaan. Lounasta on siis tuossa heti salin ulkopuolella, mutta myöskin tuolla viereisessä rakennuksessa, että kaikki mahtuu. Kun menette tuonne lounaalle, niin tuossa saattaa olla vielä jonkun verran noita 4H-tyyppien tekemiä smoothieita jäljellä. Ottakaa siitä, jos niitä on. Ja sitten ei muuta kuin suuret kiitokset. Mä oon hirvittävän ylpeä, että mä sain olla täällä mukana viettämässä tätä tärkeää päivää. Kiitos. Munkin pitää välillä vähän skuudia. Meillä on toimisto, parhaat artistit ja oma
oma studio. Mulla on ollut vuoden täällä jo samanlainen kuvio. Stiflat boksis uudes otsis lähössä rilla. Terkut boksis pia kirjet notskis tuli bachilla. Mä sanon nuoret on tulos niin kuin ne silloin uhos. Laita luautos tulos, sota huika mun pulos. Istun aika sovan katon seinälle mun kultataulu. Ja siellä on hiessä väännetty baby sulta mulle laulu. Ja miksi sä oot niin